Ei jätä mitään sattumien varaa ja nyt kyllä lyö ihan äärirajoille lähdössä. Sillä nousee taatusti eturenkaat ilmaan tuosta autosta vähän matkaa ja sitten aletaan vasta himmailemaan kun lähdetään ja kyllä näin siinä sitten kävinkin, mutta pääseekö ihan kokonaan irti siellä. Kalimäki keskiäin ja siinä kärki kastikko, kun mennään tuonne Nurkkaan rantalla. Hän jäi vähätelineisiin. Suomi on kolmas paikalla, nelos paikalla. Jari Pessi. Ja tuo pieni yllätys, että Jari on vasta nelos paikalla. Hän on voittanut kaikki lähdet ennen tätä kestoa, eli on nelos paikalla. Tämä ei enää tänään voittaa ja yleiset on voittanut. Se on selvä asia. Kalimäki on kärki paikalla. Lähtee vaan varmistelemaan tuota hopeamitalia, se näkyy jäljestä, välimäki tulee karkaamaan, kuinka pitkälle se jää nähtävä.